Hyvä. Onko teillä mitään kotieläimiä kellään? Kissa ja kanoja. Kanoja? Niin no joo, kyllä me ollaan ehkä niin kaukana jo. Helsingissä joku olisi sanonut kanoja, se on right, meillä on jatko tänään. Kissa, onko se maatiainen? Tavallinen. Tavallinen. Tavallinen maatiainen. Helsingissä on semmoisia citykissoja, tiedätkö, mitkä istuu viidennen kerroksen ikkunalaudalla, tiedätkö, ihan loppu siellä. Hän läskikissa silleen. Ulkopuolella sitä ikkunaa. Mitä sä siellä oot? No täällä mä oon. Miss ite oot? Mikä sulla? Mä oon stadista. Mist vittu ite? Maatiasta erilaisia. Ne lähtee illalla ovet paukkujen silleen. Voi olla, että mä tuun tänään himaan ollenkaan. No Haminan keikka tänään. Hyvää jatkoa, rakkaat iloa kaikille, kiitoksia!